Heippa! Jos susta tuntuu, että sä oot semmoisessa lamaantumisen tilassa, sulla on tosi voimaton olo sinun kehossa, vähän semmoinen tyhjä olo, uupunut, väsyttää. Se, että miten me saadaan meidän vireystilaa nostettua vähän ylemmäs, niin vaatii sen, että meidän syke vähän alkaa nousemaan. Eli kun me ollaan lamaantumisen tilassa, niin meidän keho oikeasti on vähän jäätynyt, eli syke on alhainen, meidän liikkeet on vähän raskaita. Niin hengityksen avulla me pystytään saamaan tosi nopeasti ja helposti meidän sykeen nousemaan ja vireystila nousemaan. Se, että jos rauhoittumisessa uloshengitystä pidennetään, niin taas tämmöisessä vireystilan nostamisessa sitä uloshengitystä voimistetaan ja lyhennetään. Eli jos sisäänhengityksessä me mentiin hissillä ylös ja laskettiin lumilaudalla alas, niin nyt me tehdäänkin toisinpäin. Et sisäänhengityksellä me kiikutaan, haikataan sinne tunturin päälle ylös ja uloshengityksellä lasketaan syöksyllä alas. Eli sisäänhengitys. No, koira tulee tänne, et saa tulla. Sisäänhengitys taas haikataan ylös. Koira vissiin aisti, että minun... Voiko se aistia? Kyllähän se aistii. Koira tulee tähän rauhoittelemaan minua. Eli tämä toimii. Sisähengityksellä kiivetään, haikataan ylös. Se oikeasti rauhoittelee. Tuli makoilemaan tuohon minun viereen. Joo. Ei ole kuule hätää. Joo, ja se haukottelee. Koira rauhoittaa haukottelemalla. Minä en sitten tee tätä enää, koska minun koira luulee, että mulla on joku hätä. Eli minun sympaattinen hermosto alkaa aktivoitumaan ja koira aistii sen. Ja se rauhoittelee minua haukottelemalla, nuolee huulia, tuli makoilemaan minun viereen. Ja nyt sillä häntä heiluu, kun mulla naurattaa. Eli sisähengityksellä hitaasti haikataan ylös ja uloshengityksellä sitten puhalletaan kovasti ulos suun kautta. Tällä tavalla me saadaan meidän sympaattista hermostoa vähän aktivoitua. Eli jos oot ihan semmonen lamaantunut ja väsynyt ja voimaton, niin tämmöisellä yksinkertaisella hengitystavalla siellä pystyt sitten nostaa sinun vireystasoa esimerkiksi aamulla. Tai jos tuntuu, että työpäivän aikana ei vireystaso pysy sillä, millä sinä haluaisit. Joo, tullaan. Raukka. Äläpä polta itseään. Ihan raukka. Koira siis on viisas, kun se yrittää rauhoitella meitä kaikilla tavoilla. Ja koska rapsutus rauhoittaa meidän hermostoa, niin se tuli tähän nyt rapsuteltavaksi. Että rapsuta minua, niin siellä rauhoittuu. On se vaan ihmeellistä.